Hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa teille, hyvät heijastajien katselijat. Raamattu sanoo, että Jumala puhuu monella tavalla. Hän voi puhua ihmisille unessa ja öissä näyssä myöskin, mutta myöskin oman sanansa kautta, jonka hän on meille antanut. Minulle viime aikoina Jumala on puhunut muutamien Raamatun jakeiden kautta, jotka ovat kirjoitettuna tänne ensimmäiseen korintolaiskirjeen 15. luvun alkuun. Ja näissä jakeissa muutamat rivit ovat minulle puhuneet ja muistuttaneet minua eräästä tärkeästä asiasta. Ja minä luen tässä nyt aluksi nämä kolme ensimmäistä jaetta. Ensimmäinen korintolaiskirje 15 ja sen alusta. Veljet, minä johdatan teidät tuntemaan sen evankeliumin, jonka minä teille julistin, jonka te myöskin olette ottaneet vastaan ja jossa myös pysytte, ja jonka kautta te myös pelastutte, jos pidätte siitä kiinni sellaisena kuin minä sen teille julistin, ellette turhaan ole uskoneet. Sillä minä annoin teille ennen kaikkea tiedoksi sen, minkä itse olin saanut, että Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Paavali julisti Korintossa evankeliumia, kun hän teki näitä evankeliumismatkojaan. Ja siellä oli ihmisiä, jotka ottivat tämän evankeliumin vastaan. Mutta sitten myöhemmin hän myöskin lähettää nämä korintolaiskirjeet sinne Korinttoon uskoville. Ja tässä hän sitten sanoo, että minä johdatan teidät tuntemaan sen evankeliumin, jonka minä teille julistin. Hän halusi vielä tarkemmin antaa selkoa tästä evankeliumista, jota hän oli silloin julistamassa niiden matkojensa aikana. Ja tässä hän sanoo, ja jonka kautta te myös pelastutte, jos pidätte siitä kiinni sellaisena, kuin minä sen teille julistin. Tämä jae erikoisesti, nämä muutamat sanat ovat olleet minun mielessäni, kun tässä sanotaan, jonka kautta te myöskin pelastutte. Tämän evankeliumin ainoa tarkoitus on se, että me tulisimme tuntemaan tämän pelastuksen tien. Ja evankeliumi, mitä Paavali julisti Korintossa, niin se myöskin sisälsi tämän tärkeän sanoman, kuinka ihminen voi pelastua. Mutta siinä oli myöskin ehto, että siitä myöskin täytyy pitää kiinni, sellaisena kuin Paavali sen heille julisti. Ja tämä asia minua on ajatuttanut monta kertaa, ainakin näinä viime päivinä, kun nämä jakeet ovat olleet mielessäni, kuinka monet ovat pitäneet kiinni tästä Jumalan sanasta sellaisena, kuin se on julistettu korintolaisille. Mutta ellemme me pidä kiinni tästä Jumalan sanasta juuri sellaisena kuin se on julistettu, niin se menettää myöskin tehon pelastaa meidät. Ja on erittäin tärkeä asia, että me pidämme kiinni sellaisena tästä evankeliumista, kun se on kirjoitettu. Mikä sitten oli tämä evankeliumi ja mitä Paavali julisti Korinton uskoville, se selviää tästä kolmannesta jakeesta. Ja täällä sanotaan tällä tavalla. Sillä minä annoin teille ennen kaikkea tiedoksi sen, minkä itse olin saanut, että Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Tämä oli se evankeliumi, mitä Paavali julisti Korintossa. Monet hengelliset yhdistykset tai kirkkokunnat, kuinka niitä sanoisi,
eivät ole ottaneet edes vastaan tätä evankeliumia sellaisena kuin se on tähän kirjoitettu. Monet eivät ole sitä hyväksyneet omaan toimintaansa, mutta nekin, jotka ovat hyväksyneet, he ovat poikenneet pois. Ne eivät ole pitäneet siitä kiinni juuri sellaisena kuin se on tänne Jumalan sanaan kirjoitettu. Ja siinä tapauksessa se myöskin menettää voiman pelastaa meidät eräänä päivänä. Kun ajattelemme tätä uskon elämää, niin meillä täytyy olla myöskin perustus, mille me lähdemme sitä rakentamaan. Minä olen sellainen rakentaja ja olen elämäni aikana ollut mukana monissa rakennushankkeissa. Mutta aina kun alamme rakentamaan, niin rakennus aloitetaan sieltä pohjasta, aivan pohjalta, perustuksesta asti. Ja silloin aina yritämme hankkia tälle rakennukselle mahdollisimman kestävän perustuksen. Ja yritämme saada kaiken sellaisen pehmeän ja sellaisen materiaalin pois rakennuksen alta, mikä siellä voi aiheuttaa sortuman. Ja jos on mahdollista päästä kallioon, niin silloin voimme olla turvallisella mielellä, että tämä meidän rakennuksemme pysyy. Ja tämä kallioperustus on sellainen perustus, joka pitää rakennuksessa. Mutta myöskin Raamattu sanoo näistä rakentajista, jotka rakensivat elämäänsä. Ja toisesta sanotaan, että hän rakensi hiekalle, mitä hän rakensi. Ja sitten siinä kävi niin kuin kävi, kun tulva tuli ja koettelemukset tulivat, niin tämä rakennus sortui. Mutta toinen viisas rakentaja, sanotaan Raamatussa, että hän oli viisas rakentaja. Ja hän etsi sellaisen perustuksen, joka kestää, ja hän rakensi kalliolle. Ja kun nämä koettelevat virrat tulivat koettelemaan tätä rakennusta, niin se ei sortunut, koska se rakennus oli kalliolla. Ja kun ajattelemme tätä uskon elämää, niin meillä myöskin täytyy olla tällainen vahva perustus, jolle me sitä rakennamme. Ja nämä sanat, mitkä Paavali kirjoittaa tässä korintolaisille, niin ne ovat myöskin luja ja varma perustus, jolle me voimme turvallisesti rakentaa uskon elämää. Ja nämä jakeet ovat, että Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Tässä on sellainen perustus meidän uskon elämällemme, joka kestää. Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Täällä Apostolien tekojen 10. luvussa sanotaan tällä tavalla, 43. jae. Hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Tämä on ainoa tie iankaikkiseen elämään, että me saamme synnit anteeksi. Muuta tietä ei ole ja muuta perustusta ei ole uskon elämälle kuin että me saamme syntimme anteeksi. Ja tämä tapahtuu ainoastaan uskomalla Jeesukseen, Kristukseen. Ja meidän tulisi pitää kiinni tällaista evankeliumista sellaisenaan, kuin se on kirjoitettu. Täällä vielä sitten Paavali sanoo, että kaikki tämä tapahtui kirjoitusten mukaan. Kaikki, minkä Jeesus teki täällä maan päällä, suoritti tämän lunastuksen ja sovitustyön,
niin se myöskin tapahtui kirjoitusten mukaan. Hänestä oli ennustettu, profeetat oli ennustaneet, että mitä tulee tapahtumaan, ja Jeesus tuli tänne maan päälle täyttämään nämä kirjoitukset. Täällä Jesaja profeetassa hänestä jo ennustettiin tällä tavalla. 53. luku ja 4. jakeesta eteenpäin. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rankaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavainsa kautta me olemme paratut. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat, mutta kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Tämä, mitä Jesajan kirjassa on kirjoitettu, niin tämä kävi kirjaimellisesti toteen. Ja tämä Jesajan kirjoitukset, nämä olivat jo kirjoitetut monta sataa vuotta ennen kuin Jeesus syntyi. Jesajahan eli ehkä noin 750 vuotta aikaisemmin Jeesuksen syntymää. Ja tässä oli ennustus siitä, mitä tulee tapahtumaan. Ja tämä kaikki täyttyi myöskin kirjaimellisesti. Täällä sanottiin, että totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Monet ovat saaneet kokea tämän, että he ovat saaneet terveyden näiden Jeesuksen haavojen kautta. Niiden haavojen kautta, jotka hän Golgatan ristillä sai sovittaessaan meidän velkamme. Ja tässä viides jae sanoo, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahoin tekojemme tähden, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta me olemme paratut. Ja vielä täällä sanottiin, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelan. Kaikkien edestä Jeesus täytti tämän velan. Hän kantoi kaikkien meidän syntivelkamme Golgatan ristille, mutta riippuu meistä. Hyväksymmekö me tämän evankeliumin sellaisena kuin se on kirjoitettu ja pidämmekö me siitä kiinni sellaisena kuin se on kirjoitettu? Minä uskon, että tämä evankeliumi, jota Paavali julisti korintolaisille, ei ole vieras evankeliumi kenellekään meistä suomalaisista, mutta monetko ovat pitäneet siitä kiinni sellaisena kuin se on kirjoitettu tänne Jumalan sanaan. Monet ovat lisänneet tähän sellaisia asioita, jotka eivät kuulu tähän pelastukseen. Esimerkiksi me rakentajat tiedämme sen, että perustuksen alla ei saa olla vettä. Vesi on hyvin huono olemaan perustuksen alla. Ja myöskin hengellisessä mielessä me voisimme sanoa, että kaste ei ole perustuksen alapuolella, vaan se tulee perustuksen jälkeen. Vesi on hyvin huono kantamaan perustusta ja rakennusta. Me emme voi ajatella, että me kastetamme itsemme ennen kuin olemme tulleet uskoon, olemme saaneet lujan perustuksen tälle uskon elämällemme. Ja kasteessahan ei ole, tai kasteesta ei ole mitään hyötyä, me emme saa siinä syntejämme anteeksi.
vaan se hyödyttää meitä ainoastaan uskoon tulomme jälkeen. Tällaiset asiat kaikki meidän tulee riisua pois ja hyväksyä tämä perustus sellaisena, kuin se on kirjoitettu Jumalan sanaan, että Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Ja niin kuin apostolien teossa sanottiin, että jokainen, joka uskoo häneen, Jeesukseen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Tämä on valtava sanoma, jonka Paavali julisti korintolaisille, eikä tämä sanoma ole vielä muuttunut tähän päivään mennessä. Tämä pitää kirjaimellisesti paikkansa tänäkin päivänä, kun on kysymys pelastuksesta. Ainoa asia, millä me voimme pelastua, on se, että me saamme synnit anteeksi, ja se tapahtuu ainoastaan Jeesuksen sovintotyön kautta ja uskomalla hänen nimeensä. Kuinka on, ystävät, teidän laitanne? Oletteko pitäneet kiinni sellaisena tästä evankeliumista, kuin se on kirjoitettu? Meidän on lähdettävä tästä ajasta iankaikkisuuteen jonakin päivänä. Päivää ja hetkiä me emme tiedä, mutta silloin meiltä kysytään tätä perustusta. Kaikki sen jälkeen on liian myöhäistä. Raamattu sanoo, että se aika, jota me nyt elämme täällä, on etsikkoaikaa, että me etsisimme Jumalaa. Ja Raamattu myöskin lupaa, että etsivä löytää, kolkuttavalle avataan ja anova saa. Oletko koskaan koittanut näitä asioita omassa elämässäsi? Oletko etsinyt? Oletko kolkuttanut? Ja onko sinulle avattu? Oletko saanut kokea tämän valtavan asian syntien anteeksi saamisen omassa elämässäsi? Raamattu sanoo ja lupaa meille, että meille tulee varmuus meidän sydämeemme, että me olemme kelvolliset Jumalalle, kun me teemme tällaisen ratkaisun elämässämme. Näin tapahtui minulle eräänä päivänä jo noin 26 vuotta sitten, ja siitä päivästä lähtien tämä varmuus on pysynyt minun sydämessäni. Olen ymmärrykseni mukaan yrittänyt pitää kiinni tästä asiasta, että Kristus on kuollut minun syntieni mukaan, minun syntieni tähden kirjoitusten mukaan. Ajattele, hyvä kuulijani, tarkasti näitä sanoja ja tätä perustusta. Tälle perustukselle kannattaa rakentaa uskon elämä, sillä sen perustukset kestävät iankaikkiseen elämään. Amen. Vieläkö kuljet lavea tietä, muista se viimein vaivahan vie. Seuraan jälleen.
vielä Jeesus sinua ottaa lähelle armon pelastukseen. Maailman riemu tuskia tuottaa vain veren kautta sakautuneen. Vain ristin tie vie onnen ja rauhan Jeesus sen meille pitonut on. Vain ristin tie vie riemuun taivaan pyhien seuran jalle pohon. Kun hengen ääni vaikenee kerran ja armon päivä iltahan saa. Silloin sä etsit armoa Herran, vaan aivan turha on kolkuttaa. Vain ristin tie vie onnen ja rauhan, Jeesus sen meille pitonut on. Ristin tie vie riemuun taivaan, pyhien seuraan ja I still remember how desperate I was, so I can imagine how you must feel.